Nuolasepä tuossa, kato. Nyt lähtee valuu. Nuolas. Ja ylöspäin, noin. Sitten voit kääntää. Ja haukata siihen. Otat siitä haukkaat ennen kuin ne lähtee sulaa. Haukkaat siitä ne suklaat ensin pois. Siitä haukkaat, kun ne tippuu pois. Noin. Sitten siinä tuossa on irtonainen ja suklaapalat. Tästä. Tämmönen irto on ihan kohta. Haukkaat siitä ne reunat pois. Just noin. Ettei se tipu. Kato, kun siellä pestään ikkunoita. When I'm cleaning windows. The window cleaner. Otatko tuosta tuo suklaapala? Kato, ne tippuu kohta. Saatko ne ottaa?